Minä olen Matti Backman ja tämä on Perjantai Kootut ja mukana on myös juontamatta Jari Matti ja JP. Morjestus. Terve, terve ystävät. No mitäs tässä nyt tulee sitten? Viikonkomppi. Tiin oli viikon komppi. Tiina, te oli? Mitä se luut, se oli se komppi? No Antero oitti viikon kompin. Tervokki kuuna JP:n Piriten haattattelu. Olen Päivi Palomäki, Kuusaaradion toimittaja. Tervehdys. Tervehdys. Minkälaisia taikatempuja olet tehnyt? No. Yleensähän niin normaalitilanteessahan esiintyisin pääasiassa erilaisista yritystilaisuuksista ja muista viihdyttämästä väkijoukkoja, mutta nyt sitten kun ollaan näiden koronarajoitusten piirissä, niin tulee esiinnyttää pääasiassa etänä, eli videokameralle, joka sitten välittää tuonne, missä väki ikinä onkaan etätöissä tai vastaavissa etätapahtumaa viettämässä, niin tulee esiinnyttää videokameralle ja tehtyä temppuja sitten sitä kautta ihmisille näin korona-aikana. Kuinka kauan olet tehnyt taikatemppuja? No mä oon aloittanut harrastamisen oikeastaan niinku silloin kun taikuus harrastus, niin aloitin vasta kun täytin 18, eli vuonna 1998. Ja siitä sitten muutaman vuoden jälkeen se pikkuhiljaa rupesi kääntymään ammattimaisemmaksi ja 2006 vuodesta lähtien on ollut päätoiminen taikuri ammatiltani. Ja oletko tehnyt etäkeikkoja? No joo, eli nyt niin kuin sanoinkin tuossa, niin nykytilanne on ajanut siihen, että oikeastaan pääsääntöisesti etänä esiinnytään, koska kokoontumisrajoitukset ja muut rajoittaa, niin ei oikein kukaan järjestä mitään live-tapahtumia, niin kyllä olen tehnyt etäkeikkoja. Kuka tai ketkä ovat idolisi? No nyt onkin haastava kysymys. Tähän löytyy vähän monenlaisia vastauksia suomalaisista. Ketkä nyt mun omaan uraan on ehkä eniten vaikuttanut, niin tulee mieleen tällaiset kuin Taikuri Luttinen, eli Luttisen Jarmo, ja sitten Kouvolassa tietenkin vahvasti taikakulttuuria, niin eteenpäin toi Purho Markku, niin ne on ehkä tällaiset kotimaiset, ketä tulee katsottua vahvasti ylöspäin, ja ovat kiesanneet molemmat paljon tuossa uran aikana. Mitä olet tehnyt, kun et ole päässyt keikoille? No nyt tosissaan, kun ei ole päässyt keikoille, niin olen rakentanut sellaisen studion omaan toimistoon, mistä pystyn sitten etäkeikkailemaan tarvittaessa. Eli tällaista reittiä ollaan edetty, kun ei normikeikoille ole päässyt. Oletko koomikko? Kerro meille vitsi. Tämä on vähän, mä en oikein ole sellainen vitsin kertoja niin kuin tällaisessa muodossa, että toi komiikka vähän, se ei ole ihan sellaista vitsinkerrontaa, ainakaan mun suusta, mitä perinteinen vitsinkerronta on. Et nyt ei ehkä tähän kohtaan just kirtoa kauheata ideaa. Ei se mitään. Minkä tyyppisiä ovat? Mä yritän nyt varsinkin etäkeikoilla, niin tehdä mahdollisimman paljon sellaisia juttuja, mitkä aktivoi myöskin ne katsojat. Eli mä en tee sellaista esitystä, että mä vaan esiintyisin kameralle ja katsojat vaan katsois, vaan että he joutuu osallistumaan aika paljon. Mutta että sitten repertuaari on aika laidasta laitaa, että mennään korttitempuista uhkapelidemonstraatioihin ja neulan mielentää ja kaikkeen mahdolliseen tällaiseen. Että skaala on tosi laaja, mutta pääasia oli se, että me saadaan niin kuin luotua. Ei voi sanoa, että ihmiset katsoisivat vaan esitystä, vaan niin, että ihmiset niin kuin sais kokemuksia siitä. No kiitoksia. Oli mukava saada haastatella sinua ja hyvää päivän jatkoa. Olen Päivi Palomäki. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta. Oli oikein mukava rupatella. Ja mä olin tuossa Pirisen JP, koomikko Taikuri ja tällä hetkellä myöskin etätaikuri. Etänä livenä showta tehdään aina lauantaisin kotisohville. Elävä juttu. Kiitoksia. No se oli sellainen etähaastattelu. Se olipas mielenkiintoinen kuunnella sitä. Siinä oli JP Pirin haastattelu. Ihan hyvältä tuntui, että JP Pirittää kertoi taikurit.
soittaa ja mitä et käy keikoja, että nyt ne tekee. Seuraavaksi kuunnellaan, miten vaalikonetta testataan. Kuusan radio mielen päällä. Tämä on mielen päällä ohjelma. Tänään kokeilemme vaalikonetta. Valitsimme kolmen sanomien vaalikoneen. Tässä on ensimmäinen kysymys. Veron korotus on parempi vaihtoehto kuin palveluiden karsiminen. Olen sitä mieltä, että kyllä sitä veroa kannattaa maksaa, että palvelut täällä Kouvolassa pysyy. No kyllä veroja on syytä maksaa. No täysin samaa mieltä. Oletko samaa mieltä? Oletko me täysin samaa mieltä tai samaa mieltä? Samaa mieltä. Teidän mielipiteitänne kuunnellen päätän nyt klikata samaa mieltä. Kysymys 2. Kouvolan LLT-hankkeen laajentaminen tulee lyödä jäihin, kunnes nyt rakennetulle asueelle on saatu yritysasiakkaita. Kannattaako rakentaa, jos ei ole asiakkaita? Asiakkaita koko ajan keskuttaa. Kiitos. Kyllä kannattaa rakentaa, että tuit jotain hyvääkin. Se, että saisi sinne asiakkaita sinne. Ei, jos ei ole niitä, niin ei ole, niin minkä sille mahtaa, jos ei ole. Me nyt sitten valitaan täysin samaa mieltä. 3. Kuntani palveluja pitää siirtää entistä enemmän yksityisten yritysten tuotettaviksi. Minä olen sitä mieltä, että en osaa sanoa. 4. kysymys. Kouvolan tulee varautua satsaamaan itärataan tulevaisuudessa 10 miljoonia euroa tai jopa enemmän. Olen sitä mieltä, että kyllä siihen kannattaa satsata. Olen täysin samaa mieltä, koska tulee työpaikkoja lisää. Olisi hyvä, että kuntaan tulisi lisää ulkomaalaista työvoimaa. Se on varmaan joltain kantilta hyvä, tämä ulkomaalainen työvoima. En tiedä, onko se parempaa vai huonompaa kuin suomalainen. Siinä on varmaan molempia, mutta en osaa yksityiskohtaisesti arvioida, kumpaa se on. Varmaan siinä on sekä hyvää että huonoa. En tiedä, kuinka iso työn tarve tai työvoiman tarve kenelläkin on. Siihen on mahdoton sanoa. Kyllä, että minkähän tuossa nyt sanoisin, että en osaa sanoa, mutta voi olla, jos tietäisin asiasta jotain, niin osaisin sanoa jotain. Kouvola ei saa missään tapauksessa enää korottaa kiinteistöveroja. Alhainen kiinteistövero voisi houkutella Kouvolaan lapsiperheitä. Ainakin sen takia, koska lapsia on erittäin tärkeää ajatella. Minä olen täysin samaa mieltä. Sitten vaihtui toinen aihealue eli arki. Terveyskeskusmaksut pitää poistaa, jotta kaikilla olisi mahdollisuus kunnolliseen hoitoon. Minä olen täysin samaa mieltä. Kysymys 5. Kouvolan tulee entisestään supistaa kouluverkkoa. Ilmeisesti koulumatkat pitenee, jos koulumerkkoa supistetaan. Minä olen eri mieltä, koska ei ole ollenkaan edullista, jos lasten koulumatkat pitenee. Lapset varmasti kärsii siitä. Me leikataan radio-ohjelmasta pois suurin osa kysymyksistä, koska niihin meni aikaa paljon. Mutta me vastattiin kaikkiin ja saatiin tällainen tulos. Tämä oli vaikeaa, kun ei ymmärtänyt, mistä asioista on kysymys, ei tiennyt, minkä valitsee. Sillä tavalla se tuntui hankalalta, mutta mielenkiintoinen uusi asia kokeilla kuitenkin. Meidän vaalikoneen mukaan sopivammat ehdokkaat on Elja Ojala, Timo Jansson ja Sari Porvari. Ehdokkaiden puolueet oli Keskusta, Suur-Kouvolan sitoutumattomat ja Vasemmistoliitto. Ne on käsittääkseni arvomaailmaltaan vähän erilaisia. Mä olen tässä palvelukkaan keskustelua. Kiitos. Avataanpa tämä ensimmäinen ehdokas tässä tarkastelu ehdokasta kohdasta. Ensimmäisenä tätä kuvausta lukiessani mulle tuli mieleen, että aika hyvä ehdokas, hyviä toimintatapoja. Hänellä näyttää olevan sillä perusteella, mitä tuossa luen, että
Olisin kaivannut tähän ehkä vähän tietoja siitä, millainen ihminen hän meinaa olla politiikassa. Vaalikoneessa voisi testata tämänkin henkilön kohdalla, mistä me vastasimme samalla tavalla ja mistä eri tavalla. Oli mukava tehdä vaalikonetta. Oli mukava tehdä tätä vaalikonetta, mutta hieman vaikeaa, mutta Olli selvitti kaiken. Me on aina sanonut, että tämä politiikka on ihan hanurista. Päättäjät ei osaa mitään tehdä, ne on ihan hanurista koko sakki. Mutta jos kiinnostaa, niin saa tähän vaalikoneen. Suosittelen, että jokainen tekee itse vaalikoneen. Tämä oli Mielen päällä ja tänään keskustelemme kolmosanojen vaalikoneesta. Keskustelemassa oli Mariana, Matti, Milla, Antero, Päivi, Kiipe ja Olli ja Ilmari. Kuusan radio Mielen päällä. Niin oli Kuutaradio vaalikone ja vaalit on kyllä ketä kuutta auttavatti. No on. Omia nimi Vaisa. Onko sinulla vielä mielipidettä, mitä, minkälaista siirtyy kesään, niin onko sinulla siitä mitään mielipidettä siitä? On, että vaalit, niin he ratkaisivat asioita siinä ja kaikkia ajatteet muutakin. No, vaalit on 13. kesäkuuta auttavatti. Piti olla huhtikuun 12. päivä, mutta ne iiretti koronan takia. Seuraavaksi tulee... Laitetaan sitten erokki Millan jumppa. Tullaan Millan jumppaan. Tänään ollaan vetää vatsalihaksia tänään. Mennään alas. Missä taivas tuolla sinne vanha poro rospotokan rajan takaa toi. Kaksi. Kaltion, sinne missä taivu katsoo kaltion. Neljä. Parannaton. Tammikuussa yö on valoton. Eksyneen, aivenen. Kuusi. Kuusi koissa kiertelee. Häipyi hämärään. Seittämän. Ja korva tuntuu. Siellä lynsin keulat korvikuusen tilaa. Kahdeksan. Öisinkin. Yhdeksän. Tuosko pitkä partaisin. Kymmenen. 11. Sompio. Ja se on siinä. Sompio. Maaniesten tumman. Sitten toinen. Versio on alla. Ollaan alhaalla edelleen. Laitistaapi, hurjaa painakkaa. Alas. Siellä ei päivän saamelaisten noita rummut soi. Sinne myötä tuuli. Kaksi. Tokan kellon äänen toi. Sompio. Kolme. Loppeja ja toiset lähtevät. Neljä. Kulppi on. Viisi. Sinne yhdeksän. Kymmenen. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, hei, tää Maria taas mokkailee täällä kansallisopistoa Kouvolassa. Ja täällä minä käyn joka tiistaina harjoittelemassa bassan soittoa. Täällä on kyllä kaksi oppilasta, Mariana ja sitten on joku Janne ja sitten kitaran opettaja. Harjoitelma tuolla täällä kansallisen opiston niin kuin P, mikä se nyt on, se P
kitaran B-ryhmässä, niin kuin näettekin tässä näin. Tällaisessa minä niin kuin olen, minun harrastukseni on basson soitto, mutta myöskin olen 2015 saanut kitaran soiton, mutta se on kyllä vaikeaa, se kuivuu vähän koko. Ja se on kyllä aika vaikea se kitara. Mutta sitten 2017 ja 2018 sitten aloitin basson soiton. Olen tekin alussa vähän se vaikea, mutta harjoitus tekee mestarin. Ja olen nyt jo aika paljon sitten kehittynyt, kun olen harjoitunut kovastikin kotona ja myös päivässäkin. Kiitos tässä mokkausvideossa. Nähdään taas Marjan mokkausvideossa. Heippa! No siinä oli Marjan blogi. Seuraavaksi voisi laittaa sen pääsesi ohjelman. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Tämä on kahvitauko ja puhumme pääsiäisestä. Triina, onko sinulla pääsiäismuistoja? Minä olin pääsiäisenä aina Hamminas kummin luona. Etettiin pääsiäistä. Käytiin kirjastorstaan ja ensimmäinen pääsiäisen päivä niin kirkossa. Hieno kokemus, Triina. Niin, Andre, onko sinulla mitään kokemusta pääsiäisestä? Laitettiin tuon Merjan kanssa rauruohon, alettiin ensin multaa ja laitettiin kauran siemeni, jotta kasvoitetaan pääsiäisen rauruohon. Päätiäinen on aikatintaa kaikki toinen maaikuuta ja myöhätimä ja kaikki viidet huhtikuuta väiten aikana. Ja päätiäinen joutuu täyden kuin jälkeen aikaa ja päätiäinen aina jeetut rit. Ja pitkä perä Eetu trittinauvitti ja nouti päätiäinen kuoreitta. Ja päätiäinen on itse, että yöllä päätet ruokaa ja on aina ukkoa mun. Ja päätiäinen kokkoja poltetaan myös tiellä Pohjanmaalla. No, että pääsiäinen on kiva aihe ja se tulee kerran vuodessa. Sitten niin kuin Matti, niin Pohjanmaa on oikein isot kerät pääsiäisessä kokot. Mut jos pääsiäisenä sataa sitä räntää lunta, joo, ja mut yleensä se sulattaa vanha lunta pois ja sit tulee kevät. Annetaan hyvä ämmiä syvää, että pääsee mulaa. Annetaan hyvä, että on ruokana, että palataan apsuna, että palataan keskiaukona, että palataan. Hyvä, kiitos. Palmusunnuntaina tytöt ja pojat puhuttu naidiksen velhoiksi ja sitten ne menee ovelta ovelle ja sanoo, että Viru on vuoron terveeksi, niin palkka mulle, vitsa sulle. On hyviä mielipiteitä tuli ja alkaa kuunnella niitä tietysti. Kahvitauko ja kahvi maittuu mustalle. Tämä oli kahvitauko ja se oli pääsiäinen. Keskustelemassa oli Andero, Erkka, Jari-Matti, J.P., Matti, Tiina ja Päivi. Että hyvää pääsiäistä. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko.
vietäisin pääsiäisen vapaudesta kohti. Mistäköhän minä löytäisin pääsiäisen? Siinähän tuli kuutaan bändin piitti, mitä löytäitin päätiäiten. Pääsiäinen on uskonnollisten asioiden päivä. Seuraavaksi tulee kuusaan bändin lintu. Yeah.
Siinä oli Lintupiitia ja te on tuttu elokuvasta Pelle ja Tepattian. Tässä Vernon Kold. Matti Parkmanin barissa. Hyvää päätiäittä ja nauttikaa itse.